Oi oi oi! Oi oi oi! Mitä se teki? Mitä se just teki? Morgan, minä Pravdy ja tänään pelaamme Agar.io. Ja pistetään nikiksi Pravdy ja lähdetään pelaamaan. Ei tässä vaan keräillään pisteitä. Ja varmaan suuri osa teistä katsojista kyllä tietää tämän pelin. Että tässä vaan te keräätte pisteitä tai palloja ja karsatte isommaksi ja sitten toisianne esim. Tosta noin. Ja meillä olisi tarkoituksena tänään päästä tonne leaderboardille. Noin. Noin te syötte toisia ihmisiä. Tai näitä palloja. Sitten mä syön tuosta. Ei. Kyllä me ihan hyvin saisin syötyä tuosta, jos me nyt rikon painasin. Please. Ei. Miksi? Kyllä. Rihanna tulee sieltä. Katsotaanpa, jos me päästäis edes leaderboardille. Miksi se söi mut? Miksi se oikeasti söi mut? Siis minä vaan ihmettelin sitä, että mikä järki tuossa oli syödä mut. Me oli paljon pienempistä. Tai nyt kovin paljon, mutta kuitenkin että jos olisi kaksi kertaa splitannut, niin ei se olisi saanut syötyä mua. Tai olisi ehkä. Tässä saattaa kestää kyllä vähän aikaa, että me pääsen edes isoksi. Joo. Et syö minua. No. Nope. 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 Pro väistöskills. Täällä on vähän liian isoja tyyppejä mulle. Evil, tuu tänne. Minä syön sinut, kiitos. Eli. Oi. No. Ei. Ei. Eli ihan varmana tuo syöty. Katsotaanko? Ihan varmana. Help me, en auta. Tuolla kävi tuuri, minä olisin syönyt se. Jos sitä ei olisi fiidattu. Arkadeko. Meni siinä. Siellä menee Help Me ja Polska. Kaikki vaan fiidaa näitä isompia. Mutta minkä takia? Miksi ne fiidaa noita? Minä kyllä syön tuon tuosta ja nuokin tuosta noin. Ei. Tuo oli virhetikki. No. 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 En kuole. En muuten varmana kuole. Split tricksi sinne meni. Kyllä. Sieltä muuten kovin kauan hymyilee enää siinä. Hihi. TVT Nova sinne. Syön tuo. I love you, kuole.
Oi oi oi! Oi oi oi! Mitä se teki? Mitä se just teki? Mitä se just teki? Tricks split. Ei. Ei. No. No. En kuole. Never. Never. Ah! Voi nyyhkytys. Mun olisi pitänyt varoa sitä virusta siinä, mikä siinä oli. Joka tuota justiinsa. Ei. Ei. Doge. No. Doge. Et tule. Et. No. No. Yes. No. Jee, 77 Pro ja jotakin tähtiä. TVT Split Tricks. Eiku Trick Split. Jos mä nyt rikon painasin, niin vitsi mies on ensin to. Ei. Jos tykkäsit tästä pienestä Agar.io-videosta, niin muistakaa vain sitä peukut ylös. Ja kommentoikaa alas, jos haluatte nähdä lisää. Ja se olisi varoiteltu erää. Moro! Waha!